Tässä hieman apua harjoitustyöhön 1,5 sivunumeroinnin säätämiseksi. Ongelmana on nyt se, että sisällysluettelon tulisi alkaa sivunumerolla 1, eli tämä täytyisi saada muutettua 1. Nyt se ei onnistu sillä tavalla, että maalataan esimerkiksi tämä sisällysluettelo kappale, koska nyt OpenOffice ei anna valita täältä kappalemuotoilua. Vaan täytyy tehdä sillä tavalla, että isketään pari kertaa Enteriä tämän Vaasa 2010 tekstin jälkeen. Näin. Eli tänne luodaan ikään kuin tyhjä kappale. Nyt maalataan tämä tyhjä kappale ja valitaan muotoilu kappale. Ja täältä tekstin rivitysvälilehdeltä lisää sivutyylin kanssa ja sivunumero 1. Näin.